Tervetuloa! Voi että miten paljon ihmisiä ja mikä upea sää. Ja meillä on Marimekko-päivä ja Espan legendaariset näytökset. Tää on siis niin ihanaa. Sen sisällä elämä. Ja rajoille vapaus lähtee menemään. Toimeva polkupyörä, jonka polkasta paikkaitelee hieman. Aikani on seissytön päällä ja tajunnut, että tasa-arvo ei sy täällä kun kaiken keskellä. Et ainakin tällä hetkellä mulla on tässä yksi ainoa kriisi. Ja kaiken keskellä, nyt ainakin tällä hetkellä mulla on tässä yksi kriisi.